Code. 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 Okay. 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 Thank you.
nějak yleisölle tiedoksi, että tämä on biisi, on parasta aikaa alkamassa. Onneksi parasta aikaa alkamassa Fanien estehyppynäytös. Siis hallissa biisi, Fanien estehyppynäytös. Ja hallissa 3, jäässä numero 55, on menossa kansainvälinen tottelevaisuuskoe. Kansainvälinen tottelevaisuuskoe, siis menossa hallissa 3, jäässä 55. Ja hetken kuluttua ohjelma jatkuu myös hallissa 1. Siellä agiilinen pohjoismainen mestaruuskilpailu. Hänellä on se.
Thank you.
やってます、相撲は。
näitä poikkeita tehdään tämmöistä. Täällä hallissa 6 tuonto-osastoilla, Pohjolan kakusyhtiön osastoilla ja tavoittelissa nuoria eläinlääkäreitä kello 11.30 välillä. Ja he meillä on auttavasti kaikissa koiria ja noiden pienellä koskaan kysymyksessä. Pohjolan osastolla täällä on eläinlääkäreitä vastaavassa kysymyksiä koskaan eläinlääkäreitä. Thank you.
Ei tiennyt sormi sieltä, mutta... Ja syy